Viime vaalien äänikuningatar, Lahden johtava poliitikko Sirkku Hildén jättää politiikan. Tervetuloa, Sirkku. Kiitos. Mä oon Janne Virrankorpi. Mä oon Rosa Raiponen. Sirkku, miten sä näet, että Lahti on kaupunkina kehittynyt ja mihin suuntaan sitä pitäisi vielä viedä? Lahti on kehittynyt ihan valtavasti tässä viimeisen 20 vuoden aikana ja Lahdella on ihan hirveästi vahvuuksia, joita me lahtelaiset ei oikein osata arvostaa. Ja mä näen, että on tosi tärkeää päättäjänä muistaa ne hyvät asiat. Lahti on muuttanut täysin identiteettiään perinteisestä teollisuuskaupungista johtavaksi ja moderniksi ympäristökaupungiksi. Ihan valtava iso juttu. Ja samoin Lahti on Suomen tuorein yliopistokaupunki ja se luo meille ihan älyttömän hyviä mahdollisuuksia. Meillähän on Suomen ketterin yliopisto täällä. Me ollaan saatu isoja kaupunkikehityshankkeita eteenpäin, niin kuin vaikkapa se eteläinen kehätie, joka jakoi kyllä kovasti mielipiteitä, mutta on ollut kuitenkin hyvä asia. Matkakeskus samoin, toriparkki, kaikki semmoisia asioita, mitkä on mennyt yhden äänen enemmistöllä, niin kuin Lahdessa perinteisesti on tehty. Ja nyt olisikin paikka seuraavien päättäjien viedä Lahti seuraavalle tasolle. Miten me ollaan Suomen johtava ympäristökaupunki, mikä on se next level, miten me ollaan Suomen talviurheilun pääkaupunki, miten me päästään työttömyydestä eteenpäin kohti sitä uusia työllisyyspalveluita ja työllisyyttä. Isoja haasteita. Lahti on etsinyt identiteettiä ja nyt on löytynyt urheilu, ympäristö, koulutus, yliopisto on tullut tänne. Mun mielestä nämä on semmoisia asioita, mitä mä tunnistan just esimerkiksi Lahteen 2017 muuttaneena, että oli hiukan epämääräisempää silloin alussa, että mikä tämä kaupunki on, ei ollut tarttumapintaa, okei, ei ollut kuullut muuta kuin ystäväni jutun, että Lahdessa on 4 parasta asiaa, jotka ne tiedät, jotka johtaa sieltä pois. Ja nyt mä tiedän, että täällä on paljon muutakin kaikkea hyvää, ja tämä mun mielestä on näkynyt myös niin kuin lahtelaiselle, että on löytynyt uusia avauksia, ja ollaan pystytty niin kuin kehittämään meidän profiilia ja identiteettiä uuteen suuntaan. Kyllä, ja sen mä toivoisin, että uudet päättäjät myöskin ottaa semmoisen Lahden virallisen kehujan roolin, koska sitä tämä kaupunki tarvii. Ympäristöpääkaupunki nosti lahtelaisten itsetuntoa, sitä, että me oltiin, että me ollaankin jossain ihan parhaita. Ja sitä mä toivon, että uudet päättäjät jatkaa sitä työtä. Onko sun mielestä semmoinen tarpeeton itsekriittisyys kaikkein lahtelaisin asia? Kyllä. Valitettavasti me ollaan hirveän hyviä mollaamaan itseämme ja ihan suotta. Lahdella on todella paljon hyviä vahvuuksia, minkä päälle rakentaa hyvää tulevaisuutta. Itsensä mollaaminen, Lahden sininen ja lihamuki. Kyllä. Meillä Lahdessa keskustellaan aktiivisesti kouluasioista tälläkin hetkellä. Miten Sirkku näet palveluiden kehittymisen Lahdessa? No, Lahdessa on jouduttu talouden takia käymään koko ajan vääntöä siitä, että mikä on talouden ja toiminnan yhteensovittaminen. Ja se on päättäjille se tulevassakin valtuustossa isoin haaste. Mutta Lahdessa on pystytty ylläpitämään palveluita tosi hyvin. Ja kun kiistellään siitä, että onko nimenomaan joku rakennus tärkeä vai pitäisikö keskittyä sisältöön, niin Lahdessa on pystytty hyvin ratkomaan niitä. On katsottu kokonaisuutta, sitä, että meillä on kuitenkin tasapainoisesti sit eri kaupungin osissa niitä kouluja ja päiväkoteja on yhdistetty ja luotu uutta ympäristöä. Ja se on mun mielestä tärkeää, että katsotaan sitä kokonaisuutta ja niitä kuntalaisten palveluita. Mä ymmärrän, että joku koulu on juuri sille asuinalueelle tosi tärkeä ja voi olla elinvoiman kannalta ihan merkittävä, mutta silti mä toivon, että se kokonaisuus säilyisi. Ja etenkin päättäjien katsonnassa. Nimenomaan. No mutta kysymys teille, miten te kehutte Lahtea? No mä lähden yleensä aina luonnosta. Aivan upeat Salpausselän maisemat ja Vesijärvi, uskomattoman ihana siis esimerkiksi veneilyn kannalta, on yhteydet tarvittaessa ihan Päijänteelle asti. Ja ihan se lähiluonto ja liikkumismahdollisuudet, se on se, millä mä lähden aina suosittelemaan Lahteen. Valtavan tärkeä toi lähiluonto. Mä täydentäisin niin, että Lahti on rosoinen ja rakas. Lahti on pieni ja Lahti on suuri. Lahti on vastakohtien kaupunki ja vetovoiman kaupunki. Lahtelaisuus on jotain sellaista, joka yhdistää meitä aivan ainutlaatuisella tavalla. Kyllä on pakko nostaa myös meidän upeat urheilun ja kulttuurin tapahtumat tässä kaupungissa.
näillä mä kehun aina Lahtea. No miten Sirkku, kun sä Lahden johtavana poliittisena hahmona menet siellä maailmalla ja joku kysyy, että no mitäs siellä Lahdessa, että mitäs siellä on ja miten sä suosittelet Lahteen? Lahdella on semmoisia asioita, mitä muilla ei ole, ja se onkin se, mikä erottaa meidät, ja mikä uusien päättäjien kannattaa, kun strategia laaditaan, niin miettiä, että miten Lahti erottuu muista. Ja siis mä kerron kaikille, että mehän ollaan siis Suomen juomapääkaupunki. Moni ei tiedä sitä, mutta kyllä meillä on maailman paras pohjavesi täällä, ja sen ansiosta Pohjois-Euroopan suurin panimo sijaitsee täällä. Ja Suomen kansallisjuoma lonkero valmistetaan täällä, ja maailman parasta viskiä valmistetaan täällä. Ja tietysti terveydenhoitajan toteen, että näitä tietysti aina kohtuullisesti juodaan. Ja hei, mehän ollaan kohta Suomen makein kaupunki. Suomen suurin suklaatehdas tulee tänne, yes. Sitä odotetaan innolla. Kyllä. Siinä onkin aika monta hyvää asiaa vierailu vaikka Lahdessa. Ehdottomasti. Otetaanko nopea kierros? Lempipaikka Lahdessa. Mikä on Sirkku sun suosikkipaikka Lahdessa? Kyllä toi Pikkuvesijärven puisto on aivan ihana. Se on kyllä mahtava ulkoilua. Enonsaari on varmasti mun vastaus siellä sitten. Laineet liplattaa ja lokit kirkuu. Mites sulla, Roosa? No mä jatkan saarilinjaa ja veden äärellä ollaan Myllysaari. Myllysaari, koska maayhteys, koska siellä on hienoa historiaa myös ja aivan upea paikka vuodenajasta riippumatta. Hyviä paikkoja Lahdessa.